latusti omia merimiinissa siihen. 1950 aastalla Neuvosto-armeija teki otsusen, että hakkavat rajaamaan Naissaarelle merimiiniten tehasta. Ja kun hakkas ehittämiseksi, tänne tuli 20 miehen ehitysbrigaat ja 3-4 kuun juoksulla heitsivät kaikki ne platformit ja latut, komplekteerimistehaset ja kajalitkut muut ehittiset valmiiksi. Museas valtteet. Sellaisia platformeja, siinä on 52 tykkiä, yhdelle platformille mahuu 150 miiniä. Keskimisen saarella oli umpes 4000 miiniä latustettu. Yhdessä miinissä on löhkäinen 250–300 kiloa. Sellainen löhkäinen kokus, kun olisi yhdellä kortaa plahvattunut, niin voi olla, että näissä hartut tulevaksi. Merimiinikestat koost löhkäinen kanssa tuotiin siihen puskin Venemaalta. Siihen ne latustettiin ja kun tuli tellimus, että kuhunkin hakataan se rajaamaan miiniväljakkuun, miinit lykättiin vakonissa, rautatievakonissa, sitten vietiin ne komplekteerimistehasessa, kun pantiin kiinni ne se väiksen pienen tekniikka, sarvet ja loksut, ankkurit ja muu välitekniikka. Sellainen yksi merimiini plahvattaa meressä, niin se on inimiselle ohtikku niin 1 kilometrin raatitus. Ei taso olla ujumassa, vaan kuin merimiini johtamassa. Neuvosto-armeija oli saarilla kun 1994 aastaa sytisen. Ja kun Neuvosto-armeijalle tuli selkeä pilte, että nyt on vaja lahti, kun he hakkasivat löhkumaan nyt merimiiniä, aivan se herättäisi muutenkin hirmua inimistes ja tehti liikkeelle sen merimiiniten lohkumiseen ja perästä sitä hakkasivat pölettämään. Muutenkin Neuvosto-armeija vei siitä aika paljon miinisiä ära, niin kuin joutsivat. Aika nemmin salles jäi, niin että pöletettiin, monet pöletettiin siinä kohan päällä, monet pöletettiin siellä lounakaltaan päin. Löhkäinen siellä miinin seessä on trotuuli, se on semmoinen huvittava löhkäinen, että sitä voi rahulitkut pölettää, se lihtää paljon kollasen tossunkaan. Kun se saa piisavat kiireen löyki, sitten se plahvattaa korli. Yksi selinen miin, niin lohkut laiva keren niimoodi, että se laiva upposi. Yhdestä miinistä piisatti ja laiva onkin halvea laiva. Oli sellainen lyhikkeinen ajanluku siitä. Ole myrkinen. Joo, sitä. No vaata nyt sitä lastikkoa. Oh my god. Tässä ei ole kyllä nyt. Näe, vaata kui armas. Kusjuures armastab vett, tahab vette ka minna. Vaata katsuda seda tüüpi. Jah. Oota, ta ei ole mürgine. Ei, ta ei ole mürgine. Nastik ei ole, aga vaadake, et te tunnete nastikku ära, et tal on seal pea juures. Mõnel nastikul ei ole neid kollaseid laike. Aga mõnel on. Või enamusel on. Natukene ettevaatlikult alati. Majakivi oli seal. Otsa võib minna. Hüppad alla, ütle läheks. Kuule, see on lohkum. Jube tuli. Jaa, aga jah. Sa nägid, kuidas ära hüppasid seal. Kristjan oli olgu alla. Viime maja hästi selle. Issi, ma tõin kivi koju. Saisse arvati. Armi, tule ära. Ei ole. Majakivi oli muide Eesti kolmas kivi. Aga see oli niimoodi, et üleval. Ja majakivi oli tapur. Lähemal. Mets pole see kivi praegune. Tundu, ma tulen ka kohe, ära kaeta. Nii, Miina territooriumile jäi Eestis suuremaid randade hävitatud. Tükka tüüp võeti või? Mida see üles said? On seal üleval sammal? Ja siis palun ära väga... Nüüd sa läksid siit üles. Sammal on libe.
esiteks samal on nime ja miks samalt ei tohiks lõhkuda? See on hästi kaua kastab. Kevi, tule üle. Kevi. Paljude kivide peale nagu ei tahetagi, et läheks. Ma olin sellest pooleks. No nii. Lähme tagasi. Tagasi läheb. Sa ei saa tütse. Sa ei saa, see pole kuskil kinni. Paremale jätkata. Nii, jah. Ja nüüd meil... Julgelt. Tule julgelt. Pea ees. Ettevaatus. Tule pea ees siis. Ära mu jalga murra. Ma mõtlen, ma hüppan kuskil mu parem. Arvangi, et hüppab. Ei, koodid hüppab. Kevin hüppas siia. Tule ees väga urad. Eesti sportlane. Informazioni. Sì, noi volevamo definire come iniziato. Come stanno tenendo in serbo con i ministri. Io mi dico a me perché che non fare. Siamo già un'altra seconda parte del mondo qui adesso. Io sono tanti volte per cui te che ma basta. Kiinni vaikuttiin se kannattaa viini, sinne paketin jälkeen, että se on vielä niin. Kaikki oli korras. Se miini paikotettiin sen väiksen vakonin päälle ja kankkurin päälle. Pantiin kiinni, pantiin kaitset päälle ja siitä läksi otse satamassa. Siitä lähti rantteen satamassa. Sen kohta tuli erittäin salainen kohta. Ne ihmiset, kes siinä teenisivät, ne ei elänyt saareen, ne eläisivät linnassa kallassa. Aina Tellimusen järvi, kun Tellimus tuli, miehet tuotiin siihen töille ja niimoodi, että yksi mies ei ostanut sitä kaikkea asiaa, mitä miinille kommentti termistä, vaan se oli nimeltä. Ja ne miehet, kes teenisivät saareen, niin yksi ei ostanut sitä miinin kohtaa. Ja se rajoitus, että kommentti tehässä tuossa ne laot, niin se oli vielä niimoodi, että siinä oli Neuvostoliiton eri yksyys, kes valvoi sitä rajoitusta. Ja muualla saarella oli niitä, että sitä vaan ajatellaan. Ja ne ettei saanut omalla vaiheessa syödä. Jos saarella oli vielä väike KGB-luurajatteluyksikössä, jos luurasi, mistä muut luuraa. Kun näette, että täällä on vanhat luura, missä kaikki se toimittu monet vielä alussa olevista. Ja se vajan katkiskelu kaava. Se oli parissa päivänä. Ja siellä oli sopimukset. Ja sitten, kun se nyt siitä tehästä miinit läksivät satamassa, niin ne oli sitten täysvelvoitteet. Ja miinit vietiin sinne satamassa, kun mistä tuli pikaa sinne Suomen satamassa. Siellä ne laitettiin laivan päälle ja läksivät vetäsivät. Se koridori sinne vasapuolelle, niin siellä olikin se kaikki se kähtsämme ja kaikki pienet tekniikka ja ne oli varustettu sinne. Ikalle mitinälle oli vielä takavaralla olemassa. Niimoodi, että kun näette se maja saa pihtaa, lennä pöhkuun, niin Ikalle mitinälle, Ikalle Juppille oli vielä olemassa takavara, latu ja vielä teinen takavara. Nokopajalla siinä saarilla oli elektri, kakkonopeudessa oli elektri, keskipittesysteemi ja heittokoulutus. Niin kun näette se kraana, niin se käyttäisi niin elektriikkaa kuin mitte elektriikkaa. Kun juhtuisi niimoodi, että on elektrin katkestus tai
on sellainen situazione että elektriä saa, niin kaikki se miinin komplekteeriminen toimus itse meidän pitäisi kätten kanssa jäsettää. Ne masinat siinä, kun sieltä tuli tellimus, että kuinka syvällä ne miinat paikattaisi. Tellimuksen jälkeen sitä prossia mitattiin sitten sinne kalalle niin paljon kuin oli etenä, niin että se miini ei sitten tullut. Meidän pinnasta 3 metriä 50 metriä se löytyy. Nyt kaikkea se pantiin siinä kokkuun ja sitten siitä oikein satamassa sitä laivaa. Tässä on sitten kysymys. No miten niin, että saapuu? No, Ei vittu saksalaisia. Mitä ei nyt saksalaisia? Miiniväljakun Esmärkkonen. Niin kuulamisen Esmärkkonen. Miiniväljakun Esmärkkonen on kaitseta omaa kannittu niin, että aina se laivat ei saa sitä. Tai niimoodi, että mä tiedän, että meidän oma laivat ikään kuin kolme. No ei, tää on se missä plaattori, missä kokup elektri. Ja nyt ne upotettiin sinne ja sitten siihen tuli se, niin se nimeltäks se miinasarvi. Sen miinasarve sees oli sellainen, se kumikaitsen sees oli glaasista vaikka putel ja siellä oli happea. Ja kun happe ja tina saa kokku, siitä tulee elektrolyysi. Ja se hakka tekittää elektriä. Ja se elektri kokup sinne kondensaattoriin. Ja kun se on minkin määrä, ja sitten se antaa siihen lööki ja se plahvattaa. No millä tõttu see klaaspudel sul katki läks? No siinä on ympärillä on sitten tina kaitsekihti, ja sen päälle pantiin ne metallikaitset. Ja niin kuin se miini mereen visattiin, ne metallikaitset viskattiin ära sieltä, ja silloin se tina jäi siihen. Ja tina on niimoodi, että se käenkaa surut sitä, niin se klaaspudeli lähdet katki, ja se happe ja se tina hakkavat oman vaiheella. No, tulee se elektrolyysi. Ja niitä on 5 tykkiä siinä niimoodi, että kun se upopuu pystyssä siinä meressä. Että kun laiva soittaa siitä myötä, kun se ei katkee, niin se hakkaa pöörlemään, niin järkiminen laivan kylkeen ja tultiin alveen laivan. Ja se toimii vasti kiireesti se elektrolyysi? Ja se on niimoodi, että kun sä näet, että se miini on siinä, niin samalla se läksi. Se on sekuntinen kysymys, että se ei ole niinkin puolen tunnin asia. Voit suitsun vaihtaa. Ja sitten siinä oli tehty tehty oli vielä niimoodi, että siellä on se miini sees on kohdat väikstele akkutele. Ja sinne pantiin semmoinen niinku loksu. Kun sä hakkaat sitä niinku demineerimaan. Ja sä et oskaa sitä korallikkua tehdä, niin lennät ise ka. Lennät ise ka. Ja oli tihti vielä niimoodi, että ne oli 2-3 oli oma vaihe kokkupantu. Että siinä korvan laiva läks ka. Että niinku, kun niitä hakattiin, kun niitä ika-asta, niitä pöttäks se merestä ylös, tuonne laivasta treeniä. Ne ei hakkaa puuttumasta, niin niissä asettaa. Aga kas siin nagu naiste järel pandi ainult nagu see püssirool